Tervetuloa uuteen videoon. Tänään me pelataan Fish C:llä FICSH-tasolla nytten. Niin tänään mä kerron miten voida saada todella paljon rahaa todella nopeammin. Mä oon käyttänyt jo aika paljon, mutta se on niinkö yli 100 000, jota mä oon nyt käyttänyt niinkö tässä aikana. No ehkä jotain 120 olisi voinut ostaa sen Kings Rodin, jos nyt olisi jaksanut. Tai oikeastaan mä käyn hakemaan. Ei mä käyn hakemaan oikeastaan. Ajattelin Enchant Relickia, mutta niin, Grand Reef. Se ehkä ei oo uusi paikka, mutta Sunstoneista tai Statue of Sovereignty, niin siitä vähän oikealle päin taisi olla. Tai Forsaken Source, niin siitä vaan todella lähellä sitä shipwreck-juttua. Tää tulee lagaamaan, kun sä tuut tänne, niin näkee, että alkaa vähän koska tässä on niin paljon noita juttuja. Niin Grand Reef, ei Atlantean Storm, koska täällä pelkät hyvät on vaan nää kaksi. Semmoset, joka nyt myydään hyvällä määrällä rahaa. Mä koitan nyt kattoo Grand Reef, niin täällä on tää. Ehkä tää, mä en oo varma. Mut tää myydään ihan hyvällä määrällä ja tääkin, mutta tässä on sitten just se, että tää on vähän semmonen, kun se on. Silloin kun parhain baitti, jota olisi, mikä ainakin mulle, olisi toi Rapid Catcher, jos nyt haluaa vähän nopeuttaa töitä. Niin se on vähän silleen, että oliko se nyt 5 klikkiä ja saat jo. Välillä ei tule näitä. Jos sä nyt paljon kalaa haluat, niin sitten saa crappy cages. Mulla taitaa olla niitä jo. Noita. Niin mä pistän tämmösen pikkus time jutu. Ei timestampin tai semmosenkin varmaan pistän, mutta että milloin tulet takaisin katsomaan. Mutta nyt pistän tämmösen 2 kerran nopeampi juttuja, näytä mitä tulee olemaan ja kuinka paljon mä tuun saamaan. Tässä nyt mä oon semmoisen 10 minuuttia menee. Nopea nappaan tommosen ajastimen. Ootapa sekka. Otan kellon ajastin. Noin. Ja alkaa yhtään nyt. Mä en nyt tuu puhua tässä aikaa, mutta joo.
Okei, no niin, nyt on 10 minuuttia lähtenyt. Katsotaan mitä on nyt näistä tuli, mutta toi oli vaan pelkkää onkimista. Ei mitään, Silver Drift Food. Saaks tätä? Se näyttää sillä, että sen saa, mutta ei sitä. Ei tällä paljon mitään tuu kyllä. Pitääkö toi nyt jäi tuo? Mä tiedän. No sitten vaan Venäjällä Moosewoodien vaikka myymään. Elikkäs tuli myös 3 putkeen tosta Grand Reef Guardian. Oliko nyt oikein sanottu, en muista. En tiedä siis, en mä. Tää Atlantean Storm, niin siinä varmaan, siinä tossa olla muistaakseni vaan, no edelleen nää 2. Mä en kyllä tiedä mikä tän päin on, sillä ei se toimi. No se on joku. Mikä? Okei. Siinäpäs on kyllä 1 kappale. Midas Rodi. Come on. Jotain parempaa. Eiks toi... Mikä toi Midas Rodi edes ole? Elikkäs myydään kaikki paitsi noi myyttiset, tai no se jo on juttu, joka tulee ja käydään katsoa nopea näiden myyttisten maksu, kuinka paljon ne on niinku silleen. Tää on 9 tonnia, Electric. 5 tonnia. Tää on vähän pienempi mun mielestä. 3 tonnia tai 4 tonnia oikeastaan pyöristetään nyt. 3 tonnia tai 35. 9 tonnia. Ei paha, kuinka paljon oikeastaan tää menis? 600. Eikö tää ole joku eksoottinen? Okei, sitten myydään nää kaikki vaan. I'd like to sell this. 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 Jos toi video saa 50 tilaajaa, ei 50 tykkäystä, niin mä myyn tän. Mä sain ton yhdeltä tyypiltä. Katsotaan oikeastaan kuinka paljon se on. Mä en oo ihan varma. Nyt price of this. No 10 tonnia, ei se nyt ehkä niin paljon. Sitten mä voisin oikeastaan myös kertoa miten päästään Vertigoon, taisi olla. Tää on oikeastaan aika Atlantikseen, koska kaikki varmaan jo tietää miten päästään Vertigoon. Paitsi mä voisin ostaa ton Midas Rodin. Kyllä oikeastaan. Ai niin, se on 55 tonnia. En voikaan. Elikkäs Vertigoon. Missäköhän
siis hankki etti semmonen whirlpool, jossa on semmonen ihme tuulijuttu siinä ylhäällä, joka menee siinä on hyvä. Niin niitä voi tulla Moosewoodin lähelle, ton Statue of Sovereignty sen lähelle ja sitten oliko se nyt ton Forsaken Shores sen lähelle myös. Pitäisikö mun vielä enchanttaa tää? Mä voisin kyllä tuolla niinkö Herkuleanilla saada ton Megalodonin catchaa, koska tossa on 20 000 nyt toi. Mutta muuten, mä en tiedä. Mä voin myös näyttää miten saada tän TNT ja mennä tuonne. Tuonne. Atlantikseen. Niin sulla pitää olla vähintään 30 leveliä, että sä voit ostaa semmosen enchant, mikä ikinä relikki olikaan. Nyt vaan toivotaan, että toi what can you do for me? Power. Deal. Sitten vielä varmaan jotain 3, jos nyt saa. Power. Ja sitten vielä saa. Power. Thank you. No mulla on 3 enchant relikkiä. Sitten myös mun pitäis vielä muistella tai tietää oikeastaan enemmän niinku, että mistä mä pystyn hankkimaan niitä relikkejä, vaan niitä mikä ikinä olikaan nytten tällä kertaa. Täällä. Elikkös tästä nyt ulospäin. Hyvää päivää. Ei oo varaa, voi. Tuutimis vaan no right. Okei. Joo, toi oli ainakin yksi niistä, jonka tuli muista. Elikkäs tuosta taisi tulla nytten semmoset 50 tonnia nytten. Tai 40 tonnia tuosta Grand Reefista. Ja joo. Sitten toinen, josta voi todella paljon saada, niin kauan kuin sulla on sellainen vaikka nytten esimerkiksi Reinforced Rod tai tuo Sturdy Rod, niin jos sulla olisi ne, niiden katoi Fish Head tai Shark Head. Mulla on 500 karvalia. Fish Head tai toi Minnow tai Shark Head, ne kaikki, niin oliks se mikä se? Toi Mosasaurus tai Helikorpion. Jos tää olisi hyvä, sellainen niinku toi niinkö ei se nyt sen vaan voi taistella jotain 15 tuntia, mutta muuten niin. Se on vaan semmonen onnikala. Ei niin, ja mulla ei oo eri. Mitä mä aina unohdan? Kerro mulle, mitä mä unohdan. Mulla ei oo varaa siihen. Mä taisin 400. Antakaa mulla 89 €. Ja vakoini anteeksi. Kyllä minä laskin tuossa. Ja älkää menkö sen oikeastaan. Se oli tämä numero, joka on täysin oikeasti väärin. No.
Ting. Kalastetaan vähän nyt, mä saan nyt jotain. Chinfish. Ai niin joo, täällä oli se Napoleon fish. Jossa nyt appreissaat sen. Appreissaat. We fish. Joo. Niin Napoleon fish ja sitten shiny. Niin silleen sinä saat. Oliko se nytten toi? Mikä ikinä olikaan toi? Olis oikeesti pistänyt se silleen niinku. Se oli toi Travis Scott skinny. Tulisi. Niin. No niin, kuinka paljon tää? 96 €. Tonni! No joo, se oli legendaarinen, mutta joo. Mä näen, että alkaa tumpen. Tää vois vähän pyöriä. Sitten tää vois vähän pyöriä tuossa noin. Silleen jum. Parha. 40 minuuttia enää saada nähdä. Elikkä mulla on nyt 2 tonnia, niin mä voisin käydä. Toi Herkulean on ihan hyvä, mutta mä ehkä heisti tai resilient. Controller ehkä olisi vähän liian semmoinen vaan basic. No niin, sitten elevator lever. Come on, man. It's so easy. No it is. Mun selkä. Ai. Minuapa sattuu selkään. Ani jo täältä myös voi saada ton Kings Road, jos kukaan ei tiennyt tuossa noin. 120 tonnia. Ja se maksaa liian paljon minulle. No niin, nyt vois tulla se yö. Tule yö, tule yö, tule yö.
Noin, nyt on aika. Pelottava semmonen. Voi ei. Mutta... ihan... siitä ja niin, hiitä ja... No niin, please. Hasty ja resilient joku. Bless. 2%. Ei se mikään blessing ole, se on curse. Mikä? Hasty. Ootas se normaali on 80 000. Se meinaa ollaan 90 000. Okei, no nyt on aika mennä lopettaa video oikeastaan, koska tää on jo mennyt aika kauan. Joo, no nähdään seuraavassa videossa. Tilatkaa, jos ette, niin moi moi!